No niin, mietittiin että kun ollaan tässä työssä nyt, niin jos tehtäisiin teille semmonen kysely, että laitatte tämän videon kommentteihin, että mitä te haluatte, että testattais. Joo. Ja sitten... Kaiha, mitä vaan itse haluatte, että me tehdään? Loppumusa. Joo. Kertokaa vaan, mitä haluatte, että me tehdään. Joo, Mitä haluatte nähdä? meillä on esimerkiksi nyt tulossa semmonen video, no, trikki, mitä se nyt voi sanoa, semmonen video on tulossa melkein suoraan heti perään varmaan nyt me pitkän tauon jälkeen. 8 kuukautta siitä on, kun viimeksi tehtiin. Joka kesä tulee lisää videoita, audiotaukoa. Yeah. Ei sitten talvella jaksa, kun on kaikkia lasketteluja ja muut meno. Joo. Nähdään sitten seuraavat jaksossa. Joo, se on varmaan se sitten se trikki. Joo. Tänään vielä. Pian, dude.